säilyy nyt tämmöisinä, mitä tässä nyt tällä hetkellä on, niin silloin sellaisella hypyllä niin mun veikkaus on se, että tämä kilpailu voitetaan. Mutta Matilla kyllä kyvyt siihen riittää, koska muistetaan, että ensimmäisellä kierroksellakaan ei ollut mikään unelmarako Matin hypyssä, vaan Matti teki ton ihan rehellisesti hyppäämällä hyvin. Oi, mitä siellä nyt sattuu? Siellä sattuu pahan näköinen kaatuminen. Nyt sattuu tämä ikävin mahdollinen paikka, mitä näissä oloissa voi hyppäjille käydä. Tämä on juuri se tilanne, mikä oli tarjolla esimerkiksi Harri Ollille ja Janne Ahoselle tuossa ensimmäisellä kierroksella jo. Silloin kun tulee pieni vastatuulen puuska tänne ihan alkuilmalentoon, tässä suksi nousee päin hyppääjää, se kääntyykin yhtäkkiä myötätuuleksi. Se puhaltaa sukset kokonaan hyppääjän vartalon alta pois. Tässä nuori kokematon kaveri ei pystynyt siihen reagoimaan oikeaan aikaan, vaan koko ajan hyppääjä oli vielä vartalolla painautumassa tonne suksien väliin. Siinä ei voida tehdä enää mitään. Tää on todella raju isku ja tässä nähdään hidastuskuvastakin, että kyllä siellä taju on pois tuossa kohtaa. Nyt täytyy vaan toivoa, että kaverilla olisi kaikki tuurit matkassa eikä tässä kävisi pahemmin, mutta nyt nähdään kuinka nopean liikkeen toinen suksi vaan tekee.